Heippä hei mun kaikki rakkaat jyrsijät! Tänään pika-arvostelussa Maybelline Express Big Eyes Mascara, mikä tässä on erikoista. Se on tupla applikaattorit. Ensimmäinen tässä näin on alaripsiapplikaattori, mikä on tämmönen hyvin pieni. Yläripsiapplikaattori on tämmönen kurvikas. En mä osaa vinkata. Noin. Tää on koostumukseltaan kuivahko. Elikkä en suosittele tätä muuta kuin se yksi kerros. Jos sä laitat toisen kerroksen tätä näin, niin mä oon huomannut, että sitten sä haluu paakkuuntua ja näyttää semmoinen hämähäkkimäiseltä. Elikkä yritä saada niin paljon väriä kuin mahdollisesta sillä yhdellä kerroksella. Tää alaripsi-applikaattori on aivan mahtava. Mä en ole koskaan ennen saanut kaikki mun alaripset näin helposti laitettu, että helposti menee, näyttää tosi hyvälle, tosi pitkiltä, kauniisti, ilman paakkuja. Zoomataan, niin katsotaan. Noin. Joka ikinen alaripsi. Hyvin pitkältä näyttää. Ei suikaan tämä yläripsi-applikaattorikaan ole huono. Et mä luulen, että se on aika samanlainen siihen Rocket-ripsiväriin. Mitä mä en ole vielä kokeillut. Mun on pakko kokeilla sitä, koska siitäkin on tullut niin hyviä arvosteluita. Mutta tosi hyvä. Mä suosittelen tätä ilman muuta. Ja ilman muuta tässä on se helmi, on nämä applikaattorit. Mitä tämä kans tekee? Mä olen huomannut, että tämä pitää, kun taivuttaa ripset, niin tämä pitää ne taivutettuna tosi hyvin, koska jotkut ripsivärit niin haluaa vähän, että ripset läsähtää jossain vaiheessa päivää. Mutta tämä ei tee sitä, mulla pysyy koko päivänä hyvin kauniina. Mutta niin kuin mä sanoin, tämä on vähän kuivahko, jos et tykkää kuivista ripsiväristä, niin tämä ei ole sua varten. Mutta mun mielestä kannattaa kuitenkin kokeilla just näiden applikaattoreiden takia. Että järjettömän hyvät, varmaan parhaat applikaattorit, mitä mä olen koskaan kokeillut. Tässä on kuitenkin hiukan vielä parannettavaa, että tämä aine ei tarvitsisi ihan olla näin kuiva, että sais vielä niin kuin laitettu yhtä kauniisti kuin mitä sillä ensimmäisellä kerralla saa, niin että saisi myös toisen kerroksen laitettua. Elikkä vähän liian kuiva, mutta ilman muuta suosittelen. Kokeilkaa, ihastukaa tai sitten ei. Mä oon muuten yrittänyt tehdä jatko-osaa mun siihen läskit saa vauhtia. Mun mielestä mä laitoin sen nimeksi. Mun piti näyttää teille, että kuinka paljon mä olen laihtunut kuukauden aikana. Mutta niin kuin mulla aina tapahtuu, mä menin vaan alkuukauden jälkeen. Ja mun vaaka on rikki. Mulle aina tapahtuu tällaisia asioita. Mulla ei ole harmaata aavistustakaan, kuinka paljon mä painan. Mutta heti kun mä ostan uuden vaan, niin mä kerron teille, että mitä on tapahtunut. Just näin, mulle käy aina tällattis. Mutta ei voi mitään. Me nähdään taas ensi kerralla. Nähdään taas. Moikka!